Hirvii. Onpa kun läski on maistamassa täällä Veriam Sraskersia with garlic and pepper. Elikkä valkosipulia ja tippuria pitäisi olla tuollaisen keksin kanssa. Noin, sieltä otetaan keksi esiin. Vähän kyllä pahvilta tuoksahtaa, mutta no, niin maistetaan. Hyvin suolista tämä ainakin on. En mä kyllä täällä valkospulia tai tippuria maista. Ihan normaali suolikeksi. Mutta oli kyllä pettymys. Silloin kun jotain ainesosaa mainitaan kannessa, niin kyllä siinä pitää silloin reilusti myös maistua. En, ei tälle voi antaa kuin 1,5/5. Mutta jota ruoka ei ole liian terveellistä, niin otetaan pieni Donkey Kongi. Oi. Kiipäs se, höpö. Noin, olkaahan kiltisti. Se on moro.